Pidin viime viikolla ekaa kertaa Pecha-Kucha-esityksen, missä on siis 20 slaidia ja jokainen näkyy 20 sekuntia. Ajattelin, että laitanpa tänne kanavallekin sitten, että katsotaan miltä se teistä näyttää. Eli aiheena digitaaliset siveltimet taiteilijoille, matematiikka, valokuvaajan ja kuvataiteilijan apuvälineenä. No miten ihmeessä valokuva ja matematiikka liittyy toisiinsa? Aloitetaan taas siitä, että tarkastellaan yhtä digitaalista kuvaa tässä. Omaa tuotantoani, tämmöinen eräänlainen luontokuva suomalaisesta järvestä, missä hummeri vastaan lahna, ankara, tämmöinen kiista käynnissä. No, jokaisessa digitaalisessa valokuvassa on pikseleitä. Et kun me syöksytään sinne kuvaan syvemmälle, niin nähdään, että siellä rupeaa olemaan tämmöisiä tasavärisiä neliöitä, joita sanotaan kuva-alkioiksi eli pikseleiksi. Ja näillä tietokone niin kuin esittää kuvan siellä omassa digitaalisessa muistissaan. Ja nyt taas sitten jokainen noista pikseleistä, se väri mikä siinä on, se esitetään numeroilla tällä tavalla. Siellä on vihreä, punainen ja sininen värikanava, jotka näytetään numeroilla. Ja tämän takia valokuvat oikeastaan tietokoneen muistissa on numeroina. Ja tämän takia, jos me halutaan tehdä valokuville jotakin, muuttaa niitä jollain tavalla, niin meidän täytyy muuttaa noita numeroita. Ja numeroiden muuttaminenhan tehdään tietenkin matematiikalla. Sitten katsotaan vähän esimerkkejä. Muistatte varmaan koulusta neliöjuuren. Tässä on nyt tämmöinen kuva syksyisestä puistosta Helsingissä, mutta se on liian tumma. Ja nyt kun käytetään neliöjuurta kaikkiin niihin numeroihin, mitä siinä kuvassa on, tämä kuva vaalenee. Näin niin kuin tämmöinen matemaattinen operaatio, nimittäin neliöjuuri, joka varmasti on koulussa tullut tutuksi, niin se toimii tämmöisenä kuvan kohentamisen apuvälineenä. Ja tietenkin kaikki muutkin matemaattiset funktiot ja operaatiot ja menetelmät toimii, koska niillä voidaan vaikuttaa numeroihin. Tässä nyt esimerkiksi on kuva joululta 77, ja tässä on tämmöinen punainen väri taustalla. Nyt tuossa mun paidassa noiden ruutujen pitäisi olla valkoisia, ja tuossa oikealla näkyy tuommoinen tietokonekoodi, jonka mä kirjoittelin, jossa käytetään logaritmeja ja potenssilaskua siihen, että mä vaihdan sen pikselin värin tuolla harmaaksi, niin että jokainen 3 värikanavan numeroa on sama siinä. Ja sitten mä käytän sitä samaa muunnosta kaikkialle tässä kuvassa. Niin tulee takaisin näkyviin nämä 70-luvun upeat väritykset sisustuksissa. Ja kuten näette, siellä pyörii pikku kakkonen taustalla. Tässä on Rosvo Rudolf ampuu tammenterhon pistoolillaan. Ja tämän puolessa kuvassa voin sitten palata siihen, että miltä 70-luvun telkkariohjelmat todella näytti kaikessa väriloistossaan. No, me voidaan tehdä myös hiukan monimutkaisempia juttuja tietokoneella. Tässä esimerkiksi on käytössä, tuolla näette, tämä mikä tuossa näkyy on niin sanottu pseudodifferentiaalioperaattori. Nehän on niin erikoisia matemaattisia otuksia, että ei niihin törmää muuta kuin sellaiset matematiikan opiskelijat tai väitöskirjan tekijät, jotka paneutuu juuri semmoisiin asioihin. Mutta eihän se meitä haittaa, me voidaan käyttää niitä kuvaan. Nyt kun laitetaan tuommoinen pseudodifferentiaalioperaattori näihin kuvan numeroihin, niin nähdään, että se nostaa sieltä esiin kaikki ääriviivat. Ja tässähän voisi hyvin kuvitella, että tämä voisi olla sellainen, mitä joku taiteilija voisi käyttää työnsä osana, eräänlaisena digitaalisena siveltimenä, automaattisesti poimimaan sieltä esiin erilaisia reunoja. No tässä taas sitten on Jussi, ja tuossa vieressä on yleistetty kokonaisheilahtelu funktionaali. Se on jo korkeamman luokan matematiikkaa, mutta ei siitäkään nyt tarvitse tässä välittää, että mitä se tekee. Me voidaan käyttää sitä tähän Jussin kuvaan, jolloin Jussin iho tällä tavalla pehmenee niin kuin mainoskuvissa ikään. Nyt on kyllä niin on sileä iho kuin vauvan olkapää Jussilla. Ja tässä yleistetyssä kokonaisheilahtelufunktionaalissa on semmoinen ominaisuus, että se jättää terävät rajat kuvassa koskematta, vaikka se muuten pehmentää. Huomatkaa, että tässä näkyy tämä alkuperäinen kuva, ja tällä puolella nähdään, että täältä on niin kuin iho on vedetty ihan tämmöiseksi pehmeäksi, mutta kuitenkin nämä silmälasin reunat on säilynyt terävänä. Ja tämä kaikki tapahtuu aivan automaattisesti tuon hyvin monimutkaisen matemaattisen funktionaalin avulla. Ja sitten päästäänkin tämmöiseen uudenaikaiseen juttuun. Nyt oli ihan pakko ottaa, niin paljon tapahtunut tässä deep learning tai syväoppimisalueella tekoälyn saralla. Tässä on esimerkiksi Googlen tutkijoiden tekemä tutkimus, jossa ne käytti tämmöistä monen kerroksen syväoppivaa hermoverkkoa.
joka analysoi tuon kuvan näin, että täällä pienellä skaalalla tämä näkee tämmöisiä, että missä kohdassa on erilaisia alueiden reunoja ja esineiden reunoja. Se nostaa semmoista esiin, mutta sitten siinä ylemmällä tasolla siellä syväoppivan koneen tasoilla, se näkeekin tämmöisen, joka alkaa jollain tavalla, voisi ehkä sanoa, että se jotenkin niin kuin jo ymmärtää sitä kuvaa. Että täällä, missä on sitruuna, tässä on tämmöisiä niin kuin sitruunamaisia ruutuja. Täällä, missä on maljakko, siellä on tämmöisiä maljakkomaisia ruutuja. Ja tuolla kahvan kohdalla on tämmöisiä kahvamaisia, jotka vähän näyttää linnun nokaltakin. Nämä eräällä tavalla on semmoista tietokoneen sisäistä ymmärrystä, millainen kuva on. Tämä on ihan huikeeta. Ja näitä syväoppimia menetelmiä voi käyttää sitten aikamoiseen kuvan muokkaukseen. Mä otan nyt esimerkiksi tässä Ruth Brugin kuvan, ja tässä on Ruth Brugin tekemä taideteos, joka ehkä esittää hänen isänsä Felix Brugia, joka oli hyönteistutkija. Niin voidaan ottaa tämä keramiikasta tullut kaunis tämmöinen tekstuuri ja siirtää se tänne kuvaan käyttämällä syväoppivia hermoverkkoja. Tämä on tämmöinen deepart.io web-sivu. Voitte käydä kokeilemassa, miten toisesta kuvasta voi ottaa tyylin, joka laitetaan siihen toiseen kuvaan. Tässä Ruth Brug niin kuin omalla tyylillään tehtynä. No, nythän on saatavissa älypuhelimiin sitten tämmöisiä samaiseen syväoppimiseen perustuvia filttereitä, esimerkiksi Artisto ja Prisma, joihin voi vaan valita tällä tavalla. Sen saman kuvan siihen voi tehdä tämmöisiä taiteellisia tyylejä automaattisesti. Ja nyt voikin kysyä sitten, korvaako tietokone taiteilijat? No, sanoisin, että ei korvaa, mutta matematiikka tarjoaa uusia digitaalisia siveltimiä taiteilijoiden käyttöön. Ottakaa Pitkä matikka lukiossa